Hyvät avajaisvieraat ja taiteilijat, rakkaat ystävät. On suuri ilo ja kunnia olla lausumassa avajaistervehdystä tuoreena Arts-Hämeen ry:n puheenjohtajana. Yhdistyksen nelikymppisiä on syytä juhlia arvoisellaan tavalla. Ja mikä olisikaan parempi tapa juhlia kuin tämä upea äänestä johtuva näyttelykokonaisuus. Sen toteuttamiseen on tarvittu hyvää tahtoa, uskoa ja ennen kaikkea uskomattomia ihmisiä. Ihmisiä, joille yhteen hiileen puhaltaminen ei ole vieras käsite. Kiitettävien nimilista on pitkä, joten haluan tässä kiittää nimeltä mainitsematta kaikkia näyttelyyn osallistuneita taiteilijoita, kuraattoreita, näyttelyn organisoinnin taustavoimia, näyttelykomissaaria, toiminnanjohtajaamme, yhdistyksen aktiivisia puuhajäseniä ja talkoohenkilöitä sekä taidemuseon loistavaa henkilökuntaa. Suuret kiitokset teille. Kiitosten tulee kuitenkin johtaa pidemmälle. Yhdistys ei olisi näin upeasti keski-ikäistynyt eikä juhlisi nyt näyttelyn muodossa, ellei sitä olisi aikoinaan perustettu. On ollut ilo huomata, kuinka yhdistyksen perustajajäsenet ovat olleet mukana näyttelyn hengessä ja sen vaatimissa ponnisteluissa. Yhdistyksen puolesta haluankin esittää vilpittömät kiitokset pioneerityötä tehneiden perustajajäsenille. Juhlavuoden kunniaksi yhdistys ei painanut juhlakirjaa, vaan toteutti sen vuorovaikutteisella ja elävällä tavalla blogimuodossa. Arts-Hämeen ry:n blogi on tavoittanut 3 viikon olemassaolonsa aikana jo 2500 ihmistä eri puolin Suomea ja 40 ihmistä Pohjois-Afrikasta, Nepalista, Alankomaista ja Yhdysvalloista. Nyt avattavan näyttelyn nimi Äänestä johtuva on herättänyt kulisseissa keskustelua. Mitä se oikein tarkoittaa ja mistä se kertoo? Näihin kysymyksiin en aio tässä vastata, enkä osaisikaan, mutta esitän oman tulkintani. Koen äänestä johtuvan viittaavan taiteilijan sisäiseen ääneen. Ääneen, joka saa taiteilijan toimimaan. Sisäinen ääni saa tuottamaan taidetta, pakottaa venymään ja joustamaan, ponnistelemaan joskus voimakastakin vastatuulta vastaan. Mielestäni teokset tässä näyttelyssä ovat tästä äänestä johtuvia. Mutta taiteilijan ääni ei kuitenkaan ilman mikrofonia ja äänenvahvistusta kanna kuin pienelle joukolle. Tämäkään puhe ei kuuluisi pitkälle ilman vahvistusta. Siinä tehtävässä Arts-Hämeen ry toimii tehokkaana PA-järjestelmänä, joka vahvistaa ja toistaa taiteilijan sisäisen äänen kuuluvaksi laajalle kuulijakunnalle. 40 vuotta sitten, nyt ja toivon mukaan tulevaisuudessa. Erityisesti tänään minulla on sellainen tunne, että tämän äänentoistojärjestelmän volyyminappela väännetään täysille ja hiukan ylikin. Päätän puheeni toivottamalla teidät yhdistyksen puolesta lämpimästi tervetulleeksi. Ja seuraavaksi kutsun puhujiksi näyttelyn kuraattorit, kuvataiteilija Marjatta Ojan ja muusikko Asko Keräsen. Tervetuloa kaikki meidänkin puolesta ja kiitetään kovasti järjestäjiä siitä, että meidät on valittu kuraattoreiksi tähän näyttelyyn. Ja tämä työ on alkanut jo 2 vuotta sitten ja me ollaan sitten oltu muokkaamassa tätä sisältöä ja myös sitten sen jälkeen ehdotusten mukaan sitten valittu töitä. Ja kaikki taiteilijat, ei kuratoitu ketään taiteilijaa pois, koska koettiin, että tämä on Arts-Hämeen taiteilijoiden oma juhla, eli valittiin lähinnä teoksia. Näissä teoksissa on niin kuin, pitäisi näkyä ääni jollain tavalla, ja sitten se onkin teidän tehtävänänne sitten nähdä se ääni niissä tai kokea se ääni niissä. Vähän helpotusta me ollaan yritetty tehdä teille asettelemalla nämä teokset aistihuoneisiin. Eli esimerkiksi tämä huone on maalaushuone, 2-ulotteisten teosten huone. Ja sitten tuossa toinen iso sali vieressä on kuvaveisto, 3-ulotteisten teosten huone.
Ja me ollaan sitten annettu näille ihan omat nimetkin sen jälkeen, kun me ollaan täällä ripustamassa. Eli kuvaveistohuone on nimeltään vastaanotettuja ohjeita. Ja se tarkoittaa lähinnä kaikenlaisia johtolankoja, mitä voi kiperissä tilanteissa saada. Ja sitten tämä maalausten huone on nimeltään lauantaipäivä. Ja se johtuu siitä, että tämä on hyvin jotenkin sellaisen arkeen ja perheen ja elämän rytmiin liittyvä huone. Alakerrassa sitten on grafiikan ja valokuvauksen huone. Ja sitä me kutsutaan puistobluesiksi. Asko voi sitten vielä varmaan tulkita näitä sanoja uudestaan, jos haluaa. Mutta että se on sen takia puistoblues, koska siellä on tanssi ja tällainen luonto ja voisi sanoa myös siis tämmöinen vähän blues, nostalginen tunnelma ja sellainen niin kuin, muistojen ja haamujen esille tuloa. Sitten taas on, joku voi kutsua sitä mediasaaliksi, kuten Sirpa Taulu teki, mutta mä luulen, että se on liikkuvan kuvan ja valon, lähinnä valoteosten huone, joka nimeksi me annettiin Joonaana, ja se tarkoittaa, että ollaan valan sisällä. Ja se sitten taas johtuu siitä, että tämä on nyt mun tulkintani, että me ollaan nykyisin kaikki ihmiset sillä tavalla niin kuin median sisällä vähän liikaakin. Ja ikään kuin oltaisiin valan sisällä, ollaan vähän niin kuin tumpeloita, ollaan sellainen niin kuin vuoratuissa huoneissa. Mutta jos ajattelee ihan oikeasti mitä valoa sisällä tällä hetkellä voi olla, niin siellä voi olla myös muovinpaloja ja siellä voi olla kaikenlaista muutakin krääsää tuolta merestä. Elikkä niin mä nyt sitten tästä äänestä sen verran, että teidän nyt pitää sitten katsojina ja kokijoina sitten vähän niin kuin miettiä omiakin aistejanne, koska tässä näyttelyssä on mietitty kuvaa ja ääntä. Ne on kaksi eri aistittavaa asiaa ja nyt täällä niin kuin on näissä huoneissa erilaiset tavat, mahdollisuus kokea. Ja toisin sanoen tämä on pienoinen haaste jopa teille. Nyt mä haluan hiukan lainata Lauri Vuolioa, joka Facebookissa just hiljattain puhui äänestä. Hän on Kuvataideakatemiasta valmistunut kuvataiteilija. Hän sanoo näin: etsin äänen ja musiikin kautta vastausta siihen, minkä uskon olevan kaunista ja aitoa. Ääni on tapa tarkastella maailmaa kuin kaiku luotain, joka kertoo maaston muodot, mutta ei pyri todistelemaan, miten fantastista ympärillä on. Eli tervetuloa minun puolestani. Mun nimi on Asko Keränen ja mä oon rockmuusikko. Ja aika usein rockmuusikot, että jos puhuu mitään, jos ne selittää, niin se on niin kuin huono juttu. Jos alkaa selittää, niin sä oot, hei, got the crap. Että me soita jo biisi. Sitten on myös vielä toinen niin kuin juttu, että jos niin kuin, se kappale on vähän tylsä, niin hei, mene suoraan kertosäkeeseen. Mä tuun tuommoisesta ympäristöstä. Mutta sitten mä eilen valvoin, mä en normaalisti jännitä mitään enää, koska mä oon jo puoliksi kuollut. Tiedostan, että mua on puoliksi haamu, ja haamujen ei tarvitse mitään nauttia vaan tästä niin kuin iäisyydestä. Mua nyt vähän jännittää, että tilanne tämä on mulle just hyvä. Mutta mä oon mielissään, että mä oon saanut kokea tämmöisenkin hetken. Musta on aika ihanaa katsella näitä tauluja ja vähän tutustua näihin taiteilijoihin.
pikkusen ja olla mukana. Ja sitten toi Marjatta puhuu aina hirveän pitkästi. Se on musta ihanaa, kun se venyttää aikaa ja mä tulen, wow, pitkästyks nuo ihmiset. Se on musta ihan mahtavaa. Ja sitten mä yritin houkutella tuota Marjatta, että meidän pitäisi esittää teille tanssi. Improvisoitu tanssi. Ja se voisi mennä niinku suurin piirtein näin. Tanssin aikana kaikki muinaiset suuret taiteilijat ja muusikot ja elefantit ja tulevaisuudesta tulevat robotit, joilla on kaunis sielu, tulisivat meidän kanssa juhlimaan tätä tilannetta. Ja vaikka toi muusikko puhui sekavasti, se annettaisiin hänelle anteeksi. No, tervetuloa kauheasti ja nauttikaa tästä ilmasta.